Oikein mahtavaa ja täydellistä päivää, kun te taas suvereeni täällä. Mulla oli alun perin tarkoitus kuvata aivan toisesta pelistä video. Ja mä voin paljastaa, että mistä pelistä mun oli alun perin tarkoitus kuvata video. Se oli Fortnite, mutta sen kuvaaminen meni päivän penteliä, joten me kuvataan tänään Rumble Footballista, josta mä tein videon aikaisemmin, siis reilu. Mä en muista nyt edes kuinka pitkään siitä on, mutta että mä kuvasin siitä aikaisemmin videon. Ja niin. Sitten nyt mä kuvaan toisen videon, että päivitetään mua vähän pidemmällä tällä kuodotasolla. Ja nyt mä pääsin levelille 2. Ilme. Odota. Joko tämä bugaa, tai sitten tässä on joku todellinen joku juttu. No mutta hälä väliä. Liitytään yhteen jengiin, koska siis mä en tiedä, että mitä tässä tapahtuu, jos liittyy jengiin. Mutta siis mä liityin tämmöiseen jengiin, joka on ainakin nytten täynnä. Mutta mä liityin sen takia tänne, koska no, se oli järkevää. Enkö mä jättänyt teille? Ei kun täällähän on arkku. Saadaan 2 kilo, okei. Uusi kortti. Ja taas uusi kortti. Ja vanhalle kortille pisteitä. Nice. Seuraavana me voitais vähän päivittää meidän korttejamme. Näin. Niin nyt me päästään huomattavan paljon. Niin kun otetaan meidän, vaikka tää on, tai ei tässä oteta, tehdään semmonen työnjako, että mennään pelailemaan pelejä. Ja joo. No niin. Tästä lähtee. Hyvä koira, ei kun se on panda mitä se tarvii. Mä hoidan äkkiä sen pandan sulle. Ota se. Ei. Niinku tää on tulipallo. Mä en yhtään muista. Mene sinne maaliin nyt. Okei. Täällä tulee. Tää menee yksin läpi. Noin. Kerätään eliksiirejä, kun tässä ei... Meinasin sanoa, että... Ei oo mitään semmoista akuuttia hätää. Akuuttia. Otetaan koira. Saman tien. Laiska banda. Yes! Se meni maaliin siitä. Yes! Tää biisi on niin jotenkin hassun legit. Taas meni maaliin sieltä. Salaa rakas yrittää. Nyt. Vähän niinku. Taistele, koska siis nyt sä saat sen sun näyttää. Nyt se otetaan
koira. Ja voitto. Voi oikeesti voitto. Ja mä teen. Se loppu. No. Hällä väliäkö sillä. Mutta pelataan. Okei, me saadaan taas arkku. Elikkä ilmeisesti kun sä voitat pelejä, sä saat arkun. Okei, me saadaan pisteitä. Sitten leijonallekin pisteet. Okei, siis me saadaan uusia kortteja. Ihan sairaasti. Päivittää meidän pantaamme vähän korkeammalle. Koska niin. Jes, nyt se on level 4. Pelaan tästä vaikka sillä, että ensi jaksossa ei, kun täällähän pystyy tekemään toisenkin. Tehdäänkö meillä hetkonen. Koko dekki on tää. Okei. Tehdään tällainen dekki. Otetaan tästä vaikka käytä. Otetaan tulipallo pois. Sitten näin. Sitten tehdään vaikka meidän ykkösdekistäkin vähän samanlainen. Mutta sillä erotuksella, että otetaan tää kortti tän tulipallon tilalle. Sitten mennään, otetaan salarakas. Tää kuulostaa niin jotenkin väärältä. Otetaan se vaikka magneetin tilalle. Tai magneettimies vai mikä tää oli. Mutta mennään peliin. Ja hei, mä oon suunnitellut ehkä, että mä tekisin teille chest openingin seuraavaan jaksoon. Tai vaikka sillain, että katsotaan nyt miten tehdään, mutta otetaan tästä vaikka ekana tää. Okei. Vie sen maaliin nyt. Vie sen. Vedä! Ei! Okei, mun banda on astetta heikompi, mutta ota se boltsi. Otetaan. Okei. Sitten otetaan roko meille, joka voi. Kun sulla olis ollut se, mut kun sä me saatiin maali, mutta noin. Sitten me saadaan aina vaan puolusteltua meitä. Jännittävä tilanne. Ei kun jaa, sitten se vaihtaa, että se niinku haluu välillä tiikeriä, välillä. Minkää nyt?
krokodillien eeppinen battle. Ei! Lähet samanlaiset kortit. Oh god, oh god. Nyt äkkiä sinne jotain tiikeriä tai jotain. Oikeesti. Tää on tosi kaoottista. Tiikeri, vedä! Vedä! Mut me saatetaan silti voittaa tämä, come on! Sano se! Joo. Noin. Ja pelataan yksi matsi sellainen, me voitetaan se, jotta me päästään tänne liigaan. Ja sit me saadaan yksi tämmönen hopeinen arkku. Ääni on mennyt, koska mä oon kuvannut aikaisemminkin tänään videoita, joten ei, semmonen typerästi. Koska koska mulla ei ollut mitään näin. Oh god, oh god. Äkkiä jotain tänne. Come on! Maali, mamma, mamma. Maali, maali. Jos te haluatte tästä jonkun omanen biisin. Ja nyt halusin. Pandaa ja milloin? Nyt meillä on sitä aika kova mahdollisuus voittaa tää. Tai no, en vielä sano mitään. Koska niin mä aion tosissaan seuraavaan Rumble Football video tää video saa luvan mennä purkkiin. Oh god. Oh god. No. Mene. Me silti voidaan voittaa tämä, jos tää menee purkkiin. Nimittäin, niin. Ja sieltä voitettiin tää, yes! Tehtiin maali. Joo, siis mä varmaan oikeesti teen tästä jonkun remixin. Tai sellainen, että mä soitan tämän päälle ja sit keksin, okei, uusi liiga ja saatiin uusia kortteja. Yes. Joo, en halua. Ja meillä on nyt pokaaleita noin 300. Ja seuraavaan videoon niin meillä on arkkuja mukavasti. Mä laitan tästä aina avautumaan arkkuja tällä. Mutta se on sitten seuraavan videon vuoro. Tai siis luultavasti seuraavan Rumble Hoggies. Ei Rumble Hoggies, siitäkin on oma pelinsä. Niin siis Rumble Footballin. No niin, se lähti avautumaan. Tästä. Ja joo, niin siis meillä on täällä sitten ensi jaksoa varten arkkuja. Aivan siis Simona. Ja tosissaan tällä lailla niin joo.
nähdään sitten seuraavassa Rumble Football videossa. Ja joo, tälläin. Niin se olisi ensi video ja siinä asti se olisi. Moikka moi!